Mikä on, kun ei taidot riitä? Mikä on, kun ei onnistu? Onko niin, ettei niitä voi sieltä, niin koskaan ei kylvetty? Ajattelin Lahteen matkustaa, siellä sitten pistää isot rahat poikimaan. Ideahan toiminut ei alun perinkään, ja toteutus jäi kesken, kun jäi muuta miettimään. Viime vuonna päätin itseäni sivistää, nousin lentoon infon kultasiivin. No helmikuussa täytyi kurssikirjat hävittää, en jaksanutkaan perehtyä niihin. Mikä on, kun ei taidot riitä? Mikä on, kun ei onnistu? Onko niin, ettei niitä voi sieltä, niin koskaan ei kylvetty? Kun vietin enimmäkseen kotona, asioita hissukseen mä mietin. No hommat alkoi meikäläistä sitten kiinnostaa, turhaan jumitin mä jälleen oven tieliin. Jos keittymään ihmistä ei suunniteltukaan, ja yhdistys on sana eli nää, niin silloin liityt meihin, otat kaiken rennommin, et miettimään. Näitä enää jää. Mikä on, kun ei taidot riitä? Mikä on, kun ei onnistu? Onko niin, ettei niitä voi sieltä, niin koskaan ei kylvetty?